Hei, tervetuloa kaikki katsojat, ja tänä iltana olisi parisuhde teemalla live, ja jos yes. Hyvää muistiset katsojat muistaa, että Aino on täällä ollut joskus ennenkin vieraana, ja tosiaan se oli jotain tammikuun alkua muistaakseni, ja, ja silloin, mikäs meillä oli silloin teemana? Meillä taisi olla ihan niin kuin yleisesti parisuhde, ja ehkä jotenkin kiintymyssuhteistahan me puhuttiin niin myös oli. Aika paljon, ja... Joo. Ja nyt puhutaan tunnetaidoista ja vuorovaikutustaidoista. Joo. Tärkeitä asioita parisuhteessa. Ihan voitaisiin taas aloittaa, koska kaikki ei todellakaan. Täällä vaihtuu porukka niin paljon, että jos Aino haluaisit esitellä, että kuka sä oot. Joo, mielellään. Eli mä oon tosiaan Aino Pekkarinen ja koulutukseltani on psykologia ja teen pariterapiaa Helsingin kaupungilla lapsiperheiden vanhemmille ja sitten itse maksavien kanssa sorttumilla sit tapaan pareja ja yksilöasiakkaita myös. Eikö sulla ole sellainen sometili kanssa tähän liittyen? Joo, kyllä on. Eli Instagramissa kirjoittelen sitten parisuhteista ja ihmissuhdeteemoista sinne. Hei, kun sä teet lapsiperheille, niin kun, niin tuleeko paljon? Siis se on, niin kun, se on Helsingin kaupunki maksaa, jos on lapsia ja parisuhteeseen tulee niin haasteita. Minkälainen se systeemi on? Joo, eli tosiaan sen, sinne vaatimuksena on, että on lapsia. Eli sinne tulee ainoastaan niin kun vanhempia ja varmaankin sitä pidetään niin kun hyödyllisenä ja kannattavana ikään kuin myös turvata sitä lapsen kehitystä. Eli se on niinku tämmöisiä lapsiperheiden erityispalveluja, missä mä oon. Ja sitten kun on pieniä lapsia, niin voi tulla paljon parisuhdehaasteita. Nimimerkillä yksi 9 kuukauden ikäinen poika on, niin kyllähän se vähän... Niin. Kyllähän se tuo semmoisen oman haasteensa siihen, että kun niin. ei ole kahden keskistä aikaa juuri yhtään. Just, kyllä. Tosi yleinen ongelma kyllä, erityisesti pienien lapsien vanhempien kanssa, ja sehän on niin, että siinä on aika korkea se eroprosenttikin ihan siinä ensimmäisen niin kuin vauvavuoden aikana, että sitten jos siitä päästään yli, niin sitten ollaan enemmän selvitysillä. Ei siis ihan siis moni ero silloin, kun on ihan pieni vauva. Joo, kyllä. Joo, se tuntuu aika hurjalta. Mä ymmärrän sen, että se niin kuin rasittaa tosi paljon suhdetta, mutta... Mutta sitten taas toisaalta itse ajattelen jotenkin, että tähän kuuluu tämä rasitus. Mä voisin kuvitella, että silloin kun meillä on siis 17-vuotias ensimmäinen lapsi, niin jotenkin silloin olisi kärsinyt siitä enemmän, että ei ollut aikaa. Mutta silloin meillä oli paljon niin kun omaisia lähellä. Me asuttiin vielä tuolla kotiseudulla Kuopiolla. Ja nyt on enemmän sille ollaan kahden kesken hoidettu, mutta toisaalta nyt on taas sit sen verran ikää, että jotenkin on niin onnellinen siitä lapsesta, että ei ole ehkä samanlaista rasitusta kuin silloin olisi tullut varmaan. Mä ajatellaan kummatkin silleen, että on niin ihanaa, kun on tämmöinen pikkupoika vauva, että, niin. että ei ole silleen ehkä niin kauheita stressiä sitten kuitenkaan. Niin, ja ehdottomasti varmasti myös se vanhemmuus on se semmoinen, niin kuin myös mikä sitä parisuhdetta rikastuttaa, ja että se voi olla semmoinen yhteinen ilonaihe myös, mutta... Siinä on niin kuin ne omat haasteensa ja se parisuhdekin joutuu niin kuin aika paljon, se on aika semmoisessa muutoksen tilassa siinä, kun tulee kolmas ihminen sinne perheeseen. Että se ei olekaan enää vaan ne kaksi siellä. Et sit tarvii jotenkin sitä parisuhdettakin, niin kuin, sen täytyy olla aika joustava siinä kohtaa myös. Miten sä Aino, milloinkaan sua rupesi niin kuin kiinnostamaan just parisuhdeasiat, kun sä opiskelit? Miksi siitä tuli semmoinen sinun juttu, vai tuliko se työn myötä, vai? Siis ehkä niin kuin jotenkin, mä ajattelen, että varmasti myös omakohtaiset niin kuin kokemukset ehkä osittain vaikuttaa, niin kuin varmasti, tai mä ajattelen, että varmaan aika paljon ehkä tällä alalla voi niin kuin siitäkin ammentaa sitä semmoista, että ehkä parisuhteissa sitä, niin kuin, ne on aika semmoisia... kasvattavia suhteita, että siihen liittyy paljon semmoista kipuilua ja kasvamista. Mutta sitten opintojen kautta mä kiinnostuin, me yhdellä kurssilla haastateltiin semmoista pariterapeuttia, ja
Ja sitten mä menin perheneuvolaan harjoitteluun ja sitä kautta sitten mä innostuin siitä pariterapiasta just. Joo, joo. Siistiä. Itse kanssa oli yhdessä vaiheessa melkein jo menossa parisuhde, niin kuin, tai siis pari psykoterapiakoulutukseen. Okay. Sitten tulin järkiin, että en nyt laita toista settiä rahaa enää psykoterapiakoulutukseen. Että... Joo. Mutta se oli semmoinen hirmu innostus yhdessä kohta, että olisi ihana olla okay. Niin kun tehdä myös pariterapiaa. Jotenkin pariskunnat on silleen kiinnostava. Tälleen tämä. Jotenkin musta tuntuu, että tällä alalla niin parisuhde jutut. Jotenkin niissä, kun niissä on niin erilainen viritys sitten kuin yksilötyössä, mutta sitten siinä on se neutraalius, mikä itsellä kiinnostaisi tosi paljon, että sä joudut, niin kun, mulla on aina jäänyt mieleen, kun meillä oli tuolla, mä oon ollut näillä isoilla terapiavastaanotolla töissä ja paljon jutellut pari terapeuttiin kanssa, niin sitten ne on sanonut, että siinä on niin kun olennainen osa sitä työtä on tämmöinen neutraalina pysyminen, että jos sä olet puolia yhtään, niin sä et ole kauhean hyvä, ja sitten, että jotenkin jo yrittää säilyttää semmoisen, että kumpikin saa mahdollisuuden puhua, koska hirveän moni ihan pelkää, kun ne menee pari terapiaa, että nyt se ottaa se terapeutti jomman kumman puolet. Joo, kyllä. Et se on aika semmoista, vaatii niinku omaa työskentelyä ja jotenkin mä koitan ajatella, että siinä on se kolmas, on se niinku parisuhde, mitä mä hoidan, eli ikään kuin se heidän ikään kuin en niinku kumpaakaan, vaan sitä parisuhdetta, mikä on vähän niin kuin semmoinen kolmas, jotenkin yrittää aina vähän niin kuin ikään kuin mennä sitten etäämmälle ja miettiä, että hei, mitä tässä ikään kuin suhteessa tapahtuu, että se, sitä niin kuin ottaa siihen jotenkin työskentelyyn, ja se usein auttaa siinä, että ikään kuin ei mene liikaa sitten jotenkin siihen kummankaan niin kuin tarinaan jää niin kuin kiinni, tai mene toisen puolelle jollain tavalla, tai... Joo. No, mutta hei, mistä me lähdettäisiin purkaan tätä illan aihetta, joka on siis tunne- ja vuorovaikutustaidot parisuhteessa? Joo. Tuohon on tosi iso ja iso jotenkin aihe, ja mä mietin, että tuo on ehkä semmoinen asia, mitä multa kysytään niin yksityisviesteissä ihan älyttömästi. Mulle tulee, kun nyt kun varsinkin tuo Instagrami on tullut isoksi, niin tulee joka päivä hirveä määrä kysymyksiä, että mitä tehdä tämmöisessä tilanteessa, kun kumppani on tehnyt näin. Joo. Sitten käytännössä ne minun ohjeet, mitä mä en enää kerki ihan kaikille vastata, mutta mitä mä vastaan, on melkein aina, että tälleen voisit jutella siitä. Kumppani on vaikka tehnyt jotain semmoista, vaikka tanssinut baarissa jonkun kanssa ja olet nähnyt sen sivusta ja sua jäänyt häiritseen ja kuitenkin sä vielä... Ihmiset kysyy vähän, niin kuin, että no miten sen voisi ottaa puheeksi tai miten voisi kertoa omista tunteista tai... Ne on tämmöisiä kysymyksiä. Joo. Ne on tosi vaikeita tilanteita, mä ajattelen. Ja siinä mielessä jotenkin musta tämä aihe on niin kuin mielenkiintoinen, koska se on niin tavallaan just siinä on jotenkin monta kerrosta ja ne tunteetkin, niissäkin on vähän niin kuin viimeksi jotenkin ehkä puhuttiin niistä kiintymyssuhteista, niin ne tunteet, mitä herää, niin ne on aika voimakkaita ja semmoisia aika ydintunteita jotenkin ja ydinpelkoja. Niin jotenkin, ja mä ajattelen, että usein se jotenkin vaaran paikka onkin se, että kun me koetaan jotakin vaikka pelkoa tai hätää, niin ulospäin se voi näyttäytyäkin ihan jotenkin ristiriitaisella tavalla, vaikka vihana, tai se voi näyttäytyä ihan jähmettymisenä tai välinpitämättömyytenä, ja silloin ikään kuin jotenkin siinä tarvitaan sitä, voi niin kuin sanoa niitä ehkä haavoittuvampia tunteita jotenkin. Juu. Tai että helposti ne suojareaktiot niin kuin hämää, että usein me viestitään aika hämmentävästi tai epäselvästi näistä erityisesti vaikeista asioista niin kuin toisillemme. Joo, niin on. Se menee hirmu helposti siihen, että jotenkin se vaikuttaa mököttämiseltä tai hermostuneisuudelta tai... tai jotain. Mm. Joo, se on totta, että se hirveän herkästi niin kun menee ihan väärin. Sitten, vaikka on pitempikin suhde, niin toinen ymmärtää sen ihan väärällä tavalla. Niinpä. Joo. Täällä tuli ensimmäinen kysymys. Hypätäänkö suoraan mykkäkoulun pitämiseen? Mikä siinä on haitallista ja miksi sitä ei kannata harrastaa? No niin, aivan. Joo, mykkäkoulu aika semmoinen... kun jos jotenkin mä puhuin niistä suojautumisen keinoista ja
tavoista ja reaktioista, niin aika yleinen semmoinen, mikä voi toiselle näyttää vaikka välinpitämättömyytenä, mutta ehkä siellä sen reaktion alla voikin olla aika yksinäinen olo tai aika niin kuin hädissään jotenkin. Tai... Se on aika klassikko. Itse ehkä olin kanssa nuorempana semmoinen mököttäjä vähän. Ja oli hirmu vaikea ymmärtää, että ehkä meni jonkun vuoden siinä alussa, että miksi ei ole kauhean kivaa toiselle. Että joo. Jotenkin, mutta kun se tuli niin luonnostaan, niin sitten se on niin kuin, jos puhuit noista kiintymyssuhteista, niin musta tuntuu, että Suomessa on niin kuin suomalainen kiintymyssuhde ruokkii mykkäkoulua. Se on semmoinen hyvin, niin kuin, että ei saisi näyttää tunteita ja tämmöinen torjuva. Kyllä, joo, että enemmän tukahdutetaan niitä tunteita, että ei kauheasti näykään ulospäin ja se on ihan, mä ajattelin, tosi, tosi yleistä kyllä, joo. Miksu kysyy, että eikö kannata suoraan kysyä vai pitääkö kierrellä, että saa vastauksen tuohon, että jos on tanssinut toisen kanssa. Mä mietin sitä, se oli se tanssimisesimerkki, niin on niin jotenkin sekavia tunteita vaikka siihen liittyy, jos on tämmöinen epämääräinen tilanne. Ei oikein tiedä, että miten ottaisi puheeksi, raivoisko vai mököttäisikö ja niin kuin... Just se vaikka se mykkäkoulu, se on niin kuin hirmu normaali ratkaisu siihen, että sen toisen pitäisi jotenkin osata arvata, että mitä on tapahtunut. Ja se on hirveän yleistä. Mutta niin. Sitä tapahtuu tosi paljon, että ihmiset niin kuin ei ehkä saa sanottua sitä asiaa millään. Niinpä, ja mä mietin, että ehkä tuollaisessa tilanteessa, jos vaikka on niin kuin tämmöinen tämä tanssimisesimerkki tai jotenkin, niin helposti se voi tulla ulos niin kuin semmoisena syytöksenä tai kysymyksenä, että hei, miksi sä menit tälleen tekemään, tai että ootko sä huomannut, että sä aina menet tällainen, tai jotenkin, että sitten ehkä se oma tunne, niin sitä, jos saa kiinni, että mitä se sitten on, että onko se pelko, että toinen vaikka hylkäisi tai ihastuisikin toiseen, tai jotenkin, niin sitä kun pystyy ilmaiseen, niin siinä on paljon enemmän tilaa sille jotenkin, että se toinen ei ala puolustautua, että tämä on jotenkin semmoinen, mitä niin kuin herkästi tapahtuu, jos on vaikka pelkoa tai on vaikka mustasukkaisuutta, niin sitten helposti ne tulee semmoisina hyökkäyksinä tai jotenkin semmoisina lähestymistapoina, mitkä vie sitä toista vähän niin kuin suojat tulee taas siihen niin kuin tielle jotenkin. Ehkä niin kuin nuoret miehet kysyy tosi paljon semmoista, että uskaltaako sanoa tästä asiasta. Ja sitten semmoista hirveästi on, että jotenkin haluaisi niin kuin ihan maksimi mukava ja ystävällinen olla, mutta se on niin kuin meni jotenkin ihan överiksi se semmoinen ystävällisyys. Ja sitten se alkaa jopa niin kuin ärsyttää toista semmoinen kaikki käy meininki. Ja siis niitä ilmiöitä on niin loputtomia, mutta... Joo, aivan. Ja sitten jos mukautuu ja miellyttää koko ajan, niin sitten sille toisellekin voi just tulla se tunne, että ikään kuin sekin niin kuin lisää sitä luottamusta, jos voi sanoakin rehellisesti, mitä mieltä on tai miltä tuntuu. Että se voi vähän niin kuin syödä sitä luottamusta tai se voi, niin kuin, voi tullakin se olo, että sanotaanko tässä nyt ihan suoraan, mitä vaikka ajatellaan. Tai että se niin kuin vähän semmoinen jotenkin toisen tunteista niin kuin vastuun ottaminen, niin se voi tai semmoinen miellyttäminenkin, niin siinä on niin kuin omat semmoiset sudenkuopat jotenkin. Niin on. Joo. Se voi rasittaa tosi paljon, jos niin kuin lähtee liikaa miellyttämään vaikka. Niin. Tai sen itsekin varmaan niin kuin tunnistaisi toisesta aika nopeeta, että jotenkin nyt tuo yrittää vaan niin kuin, jotain, siitä tulee jotenkin semmoinen hankala olo. Mitäs kaikkea tähän aiheeseen liittyy? Mistä aloitetta? Sulla on siellä jotain ylhäällä, onneksi. Joo. No jotenkin mä mietin niin kuin niitä tosiaan ehkä sitä, mitä tuossa niin kuin pohdinkin sitä, että miten ne tunteet, mitä herää, on aika vaikeita. Voi olla niitä niin kuin ydinpelkoja, mitä herää siinä parisuhteessa. Ihan semmoisia just, että jään yksin tai tuun jotenkin hylätyksi tai
tai mua ei arvosteta. Ja sitten ulospäin ne voi näyttäytyykin niin, ikään kuin siihen tulee niitä suojatunteita tai suojareaktioita, mitkä näyttäytyykin ulospäin jotenkin ihan erilaisena. Niin mä ajattelin, että siinä ne tunnetaidot ehkä, että pystyykin tunnistamaan, että mitä musta niin kuin tapahtuu ihan niin kuin siellä jotenkin syvemmällä, että mitä mä tarvisin, mitä mä tunnen. Ja sitten jos sitä pystyy ilmaisemaan, niin mä ajattelen, että ne on kauhean tärkeitä taitoja, just, että saa sen yhteyden siihen toiseen ja saa niin kun, tulee ymmärretyksi. Että helposti jäädään jumiin siihen, että kumpikin alkaa reagoimaan, kumpikin alkaa niin kun, on niin kun niissä ikään kuin suojareaktioissa. Ja sitten siinä helposti jäädään semmoiseen jumiin jotenkin. Joo. Onko noin semmoisia, mitä ihmiset tulee kysymään sinne tosi paljon sinne jotenkin sinne sun vastaanotolle? Tai ne on niin kuin jumissa ja sit sun pitää jotenkin saada ne jotenkin, että ne osais puhua ne ihmiset toisille? Joo, kyllä. Se on tosi yleinen itse asiassa tulosyy sinne on niin kuin pariterapian, että on niin kuin ristiriitoja ja ihan, että miten me voisimme paremmin kommunikoida. Että se on kauhean niin kuin yleinen, että ihmiset tunnistaa ehkä sit sen, että tässä nyt menee joku niin kuin vikaan ja tai alkaa ehkä usein toistumaan semmoinen joku tietty kaava siinä, että ikään kuin ehkä jo valmiiksi ollaan niin kuin suojautuneena ja sitten tosiaan voi ollakin, että siinä menee vähän aikaa ja tarvii sitä niin kuin mun apua sitten, että jotenkin niiden suojien takaa päästään jotenkin. Joo. Että mitä oikeasti tapahtuu tai niihin tarpeisiin just. Joo, se voi ajautua semmoiseen ihmetilaan, missä kumpikin on vähän niin kuin jo antanut periksi sen vuorovaikutuksen suhteen. Mm. Ja sitten mä aina mietin, että mikä ihme se on, että toiset ihmiset siinä kohtaa vielä niin kuin haluaa apua. Mm-hmm. Toisethan jo luovuttaa siinä kohtaa ja on sille, että mitään järkeä yrittää sen. Totta, siinä on kyllä. Ja on itse asiassa joku tutkimus, että parit odottaa keskimäärin joku 6 vuotta ennen kuin ne hakeutuu edes pariterapiaan. Eli aika pitkään myös niin kuin pinnistellään ja sinnitellään niiden ongelmien kanssa usein ennen kuin haetaan sitä apua. 6 vuotta. Se on ihan älyttömän pitkä aika. Se on, ja joillekin se on ehkä liiankin pitkä, että sitten on jo voinut tulla vaikka ulkopuolisia suhteita tai on jotenkin liian pahasti asiat mennyt jumiin tai jotenkin solmuun. Että. Se on ehkä aika hyvä se sun juttu, että siinä on se lapsi, niin kuin, tämä on hyvää, mutta että se lapsen, että on pieni lapsi, niin sitten voi olla sellainen olo, että ne ainakin haluaa yrittää sen takia. Kyllä. Kuinka usein sitten, kun ne ihmiset rupeaa niinku puhumaan siellä, niin se päätyykin siihen, että ei tätä ehkä kannata enää jatkaa. Eikö sitäkin tapahdu aika paljon? No kyllä niin kuin sitä tapahtuu, että esimerkiksi, että pari päätyykin sit eroon vaikka sen terapian aikana. Niin. Mutta usein mä sitten, no esimerkiksi tuolla kaupungilla, kun on se tietty käyntimäärä, niin mä kyllä sit oikeastaan tarjoan heille sitä mahdollisuutta jatkaa vielä sen ja vaikka sit työstää yhdessä sitä eroa tai suunnitella vaikka sitä, että mitä vaikka lapsille sanotaan tai että miten tästä niinku selvitään sen yhteisen niinku vanhemmuuden kanssa, vaikka parisuhde päättyy. Et joskus se menee niin, että pari vähän niinku tulee sinne eroamaan tai että se eropäätös siinä niin kuin jotenkin kypsyy tai näin. Että, joo. Kansiko sun mielestä niin kuin riitojen aikana puhua erosta? Tiedätkö, se olisi hirveän yleinen, että tulee pariskunnan riita, niin toinen olisi silleen, että no, pitäisikö erota? Tai, onko se niin kuin hyvä vai huono tikari? No mä ajattelen, että jos se on tikari, niin se on aika huono. Helposti se otetaan semmoisena niin kuin just aseena tai että reagoidaan, että nyt mä en enää pysty tai jaksa. Niin mä ajattelin, että siinä se on semmoinen, se on aika pelottavaa sille toiselle. Tai helposti voi niin kuin olla tosi semmoinen
vaikea asia, mikä vaikka sit jää ihan vuodenkin päästä muistaa, että no sä sanoit siitä erosta silloin ja se jää semmoisena niinku vaikeana kokemuksena, mutta ehkä jos pari niinku alkaa puhumaan siitä erosta, niin sitten mun mielestä on tärkeää myös ottaa siihen keskusteluun, niinku, että niinku hyvät ja huonot puolet, että no mitä sitten menettäisi, jos tulisi se ero, että ikään kuin et sitä voi niinku pohtia, sitä voi keskustella, mutta ehkä jos se on siinä reaktion kanssa se tulee, niin tota... Se on huono. Niin, joo. Ja mä ajattelin, että ehkä semmoista myös, mitä ehkä oikeasti haluukaan, tai se voi olla semmoinen pelko tai semmoinen suojareaktio, ja tämä on just ehkä sitä ristiriitaisuutta, mitä siinä vuorovaikutuksessa niin helposti tapahtuu, että silloin kun kokee vaikka, että toi toinen ei yhtään rakasta mua enää, ja sitten heitetään se erokortti, niin siinähän tapahtuu jotakin päinvastaista kuin mitä tarvitsisi tai kaipaisi. Että kaipaisikin sen toisen niin kuin sitä rakkautta tai sen toisen niin kuin lähemmäs, mutta sitten ikään kuin päätyykin vähän niin kuin sanomaan, että mä en halua olla sun kanssa. Tai, joo. En tiedä, miksi mulle tulee tästä tunne- ja vuorovaikutustaidoista niin kuin hirveästi just riidat mieleen, koska ne on niitä hetkiä, missä on niin kuin yleensä hankalimmillaan se vuorovaikutus. Se on monelle niin kuin se haastavin paikka pitää niin kuin jotenkin järkevänä. Ja sitä ei opeteta missään. Ei. Kun sä menet nuorena parisuhteeseen tai perustat perheen, niin ei missään opeteta, että näin kannattaa riidellä. Täällä on joitakin kysymyksiä. Ennen en olisi ajatellut näin, mutta nyt mietin, jos aloittaisin parisuhteen, niin voisin käydä pariterapiassa vaikka alusta lähtien, koska miksi ei? Siis tuo olisi ihan hyvä juttu mun mielestä. Kyllä, ehdottomasti. Ja mä ajattelin, että joskus jo parisuhteen alussa voi olla huomata vaikka niitä edellisistä suhteista tulevia jotenkin pelkoja mitä olisi hyvä vaikka käsitellä sen kumppanin kanssa. Ikään kuin tulee sitä ymmärrystä, että mitä on ne jotenkin omat ydinpelot tai semmoiset ehkä aiemmat vaikeat kokemukset. Joo, tuo oli hyvin sanottu. Eli ihminen ei mene parisuhteeseen silleen niin kuin tyhjänä, vaan siellä on, vaikka sä olisit nuori parisuhteeseen meni, ja vaikka sulla olisi ensimmäinen kunnon seurustelusuhde, niin sulla on siellä repussa jo kiviä, mitkä on sieltä vanhemmilta ja suvulta. Sitten varsinkin, jos sä menet parisuhteessa vaikka 33-vuotias, sulla on 3 pitkää suhdetta. Sitten tietyllä tavalla kannat mukanasi varsinkin niitä pahoja pettymyksiä ja pelkoja, jos on vaikka petetty. Niin hirveän herkästi voi alkaa sitä uutta kumppania niin kuin yli paljon vaikka vähän niin kuin kyttäämään, että eihän se tee samalla lailla. Et näistä on mahis vapautua ihmisille, jos se on valmis käsittelemään niitä jossain jonkun kanssa. Tai minähän aina rohkaisen ihmisiä, että voisi sille uudelle ihmiselle, jonka kanssa niin huomaa, että hyvin sujuu, niin sanoo vaikka, että minä haluaisin päästä tästä ilmiöstä eroon. Joo. haluaisin voittaa tämän pelon, tai minulla on tämmöinen omi tausta, ja tämä häiritsee minua aina välillä, että jos huomaa tämmöistä, niin voit sanoa jotain tämmöistä. Minä aina rohkaisen ihmisen puhumaan tosi suoraan. Joo, se on tosi viisasta. Joo, kyllä. Jenna kysyy täällä Ainolta, että mitä ajattelette, että vanhempien eron jälkeen lapsi kuuntelee aikuisten riitoja tai joutuu olemaan välikäteen asioiden viestinnässä vanhempien välillä esim. Raha-asiat? No mä ajattelen, että sehän ei ole se lapsen jotenkin, lapsi joutuu kantamaan siinä semmoista taakkaa, mitä lapsen niin kuin ei tarvitsisi joutua kantamaan. Ja mä mietin, että se voi olla aika raskas paikkakin, jos ikään kuin joutuu semmoiseen, että pitäisi valita vaikka, että kumman puolelle menee. Ja sehän on ihan mahdoton tehtävä. Että se on, niin kuin, on. Se on aika ikävä tilanne. On. Se on kyllä yksi niitä semmoisia tosi paljon psyykettä haitallisesti vaikuttavia on se, että vanhemmat... Nämä on aika tavallisia juttuja, mitä niin kuin tapahtuu hirveästi erojen jälkeen. Ja jo ennen eroja, että se vanhempi ottaa tietyllä tavalla sitä lasta niin kuin
yrittää saada puolelleen. No yleensä pitäisi vanhemmille pitäisi opettaa, että se toimii lähinnä päinvastoin, että jos sä niin yrität saada puolelleen, että lapsi tulee aikuiseksi ja oma järki kehittyy täysin, niin se on silleen, että miksi helvetissä sä mulle tolleen puhuit minun rakkaasta isästä tai äidistä. Niin. Sun mitään järkeä. Mutta ei se, me ollaan itsekin vanhempina sitten, meillä on ne omat taakat ja ei niitä opeteta missään. Että. Ei. Kyllä siinä on tärkeää hakea sitten jotenkin ammattilaisenkin apua, jos huomaa, että ei pysty vaikka puhumaan ex-puolisostaan niin kuin hyvää tai puhuu pahaa vaikka lapselle. Niin. Joo. Jasmin kysyy, että mitä mieltä olette siitä, että kumppani kerää kamat ja lähtee pois, mutta sitten kuitenkin palaa takaisin? Niin, että herää kysymys, että millainen kohan se tilanne on mahtanut olla, että on jotenkin näin tapahtunut, että varmaan ehkä sitä niin kuin, ja ehkä sitten näitä jotenkin, että meillä on näitä eri tapoja suojautua silloin, kun meillä on se hätä, että tässä nyt on, me ei saada sitä jotakin läheisyyttä tai arvostusta tai hyväksyntää, että jotenkin se on niin, meillä on niin monenlaisia reaktioita ja jotenkin tapoja suojella tai selviytyä niistä tilanteista, että jotenkin, joo, vaikea ehkä sanoa suoraan, että mitä. Toki on semmoinen ehkä, en tiedä, kun noita on niin kuin tullut niin paljon vastaan terapiajutuista, tommosia keissiä, niin hirveän, niin kuin voisi sanoa, että on parajuusti tehty, mutta hirveän yleinen, että on joku hankala riita ja huono vaihe elämässä. Ja vaikka oma tausta on semmoinen, että on semmoinen trauma, että jompikumpi vanhempi on niin vaikka lähtenyt pois ja mennyt uuden kumppanin kanssa, niin joo. Tietyllä tavalla tuommoinen voi tapahtua semmoisessa oikein rasittavassa tilanteessa. Niin. Ei ole todellakaan hyvä tapa lähteä pois ja palata takaisin, mutta joskus ihminen vaan on niin hitoon sekaisin ja rasittunut ja ei osaa käyttäytyä. Ja niin, ja tuntuu, että se olisi niinku ehkä tärkeä, jos on tapahtunut tällaista ja se tuntuu niinku jotenkin, että se edelleen on niinku raskas asia, niin yrittää niinku ymmärtää, että miksi se toinen teki niin tai mitä siinä tapahtuu. Et jotenkin ajattelin, että kaikella on niinku joku logiikka ja järki kuitenkin, mitä me toimitaan, että jotenkin. Ainakin Jasmin, mä sanoisin, että kannattaa sille kumppanille, jos tämmöinen tapahtuisi, niin sanoo ihan suoraan, että ei tästä ainakin pakko jutella, että miksi sä teit tälleen. Ja niin, kyllä. Joo. Kyllähän tuo on niin kuin rasittava juttu. Kyllä, joo. Mulle tuli myös tuolta Instagramin kautta pari kysymystä. Ota tähän väliin, joo. Joo. Mulle tuli esimerkiksi tämmöinen, että voiko kiintymyssuhde puolisoon olla sekä hieman ristiriitainen että välttelevä? Ei selkeästi kumpikaan. Mä ajattelen, että voi olla, että jotenkin ehkä ne kiintymyssuhdemallit tai tyylitkin on semmoisia ikään kuin yksinkertaistuksia tai että mä ajattelin, että ehkä ei voi sillä lailla lokeroida kuitenkaan mihinkään yhteen lokeroon. Ja myös, että ne tyylit tai kiintymyssuhdekäyttäytyminen niin kuin vaihtelee ja voi vaihdella niin kuin tilanteen mukaan ja muuttua myös niin kuin parisuhteen tapahtumista riippuen tai niin kuin elämän jotenkin aikana muuttuva asia kuitenkin. Niin mä sanoisin, että kyllä se voi, vaikka sitten välillä jotenkin tekee näitä yksinkertaistuksia tai jotenkin tämmöisiä. Joo. Joo, ihan samalla lailla mäkin ajattelin, että ei nuo vaikka kiintymyssuhdemallit, niin ne on niin kuin semmoisia yleisiä, että jotenkin on helpompi ymmärtää, että miksi joku toimii näin, mutta sitten ei varmaan ole kovin montaa semmoista puhdasta, vaan jotakin. Mulle tuli semmoinen kysymys jossain Instassa, että miksi minä aina välillä taannun niin kuin kumppanin kanssa ihan semmoiseksi niin kuin teini-ikäiseksi, joka on varmaan tosi yleistä, että kun tulee semmoinen hankala paikka, niin sitten jotenkin alkaa käyttäytyä jotenkin ihan
ei ole oma itsensä ja on niin kuin tosi äkäinen tai jotenkin mököyttää tai ihan riehuu tai alkaa nimittelemään tai jotain tämmöistä. Ja... En tiedä, mulle aina tulee tämmöistä semmoinen ajatus, että parisuhde on niin jotenkin niin tosi ladattu. Se on, joo. Ihmissuhde ja sulla on hirveästi odotuksia ja ihan liikaa. Niin. Ja siinä niin kuin vaikuttaa hirveän paljon nämä kaikki. Kyllä. Minkälainen parisuhde on vanhemmilla ollut ja minkälainen suhde sinulla on ollut sinun vanhempi. Tällä tavalla sinä niin kuin kohdistat niitä semmoisia ihan perustavanlaatuisia tarpeita ja esimerkiksi vanhempiin suhde, niin myös sen kumppaniin. Se vaan on jotenkin niin semmoinen intensiivinen, että siinä voi tietyllä tavalla taantua. Niinpä, ja just tämä jotenkin, tämä oli hyvä, kun sanoit noista odotuksista, tai jotenkin mä mietin, että joskus ne voi olla semmoisia just tosi, tosi syviä myös, mitä on sitten vaikka vaille jäänyt, mitä sitten toivoisi, että nyt tämä parisuhde, erityisesti ehkä siinä alkuvaiheessa tuntuu, että se vähän niin kuin, että nyt mun kaikki toiveet jotenkin täyttyy, tai että ne odotukset on valtavia, ja sitten myös ne pettymykset voi olla tosi, tosi valtavia, että jotenkin se kyllä tekee parisuhteesta niin kuin mun mielestä mielenkiintoisen, että miten meistä ehkä näkyy parisuhteessa semmoisia puolia yleensä, mitä muissa paikoissa tai muissa suhteissa ei näy, että jotenkin että ne on just ehkä niitä jotenkin kiintymyssuhteeseen liittyviä jotenkin semmoisia ydinkipuja, mitä siellä herää. Joo, sitten toinen aihe oikeastaan ei niinkään kysymys, mutta toivottiin puhuttaisiin pakkoajatuksista parisuhteessa. Ai että tuo on hyvä. Tuota on kysytty ihan hirveästi TikTokissa. Että joo. Parisuhde OCD:stä on kysytty. Ja minun täytyy sanoa, että se terminä on niinku itselle vähän semmoinen, en ole ihan niinku sitä termiä ehkä käyttänyt itsekin, mutta anna tulla Aino. Mitä se herättää sinussa ajatus? Mitä se tarkoittaa? Parisuhde OCD ei ole itsellekään terminä kauhean tuttu ja ihan kiva kuulla myös Ville, mitä sä ajattelet jotenkin, mutta kyllä mä ajattelen, että parisuhde, niin kuin tässä todettiin, että siihen liittyy aika moisia tunteita ja usein just aika isoja pelkoja. Ehkä mä niin kuin jotenkin sitä aloin miettiä sit tämmöisiin niin kuin pakkoajatuksiin liittyen sitä, että miten ne pelot, tai että siellä voi olla sitä pelkoa siellä taustalla, ja toisaalta siihen parisuhteeseen liittyy myös semmoinen niin kuin epävarmuus, että jotenkin että just ne odotukset voi ollakin aika mittavia, mutta sitten se epävarmuus siitä, että ei voi tietää, miten se tulee menemään, ei voi tietää, että ollaanko me yhdessä vaikka ikuisesti, tai että jotenkin mä näen sen jotenkin ymmärrettävänä, että jos on niin kuin taipumusta yliajatteluun tai OCD jotenkin tyyppiseen, niin että parisuhde varmasti niin kuin on niin kuin hyvä semmoinen jotenkin omiaan myös niin kuin, että siihen liittyy tämmöisiä. Mutta mä mietin ehkä, että mitä sit niiden pakkoajatusten niin kuin taustalla sit on niitä pelkoja. Ja sitten jotenkin, että voisiko niitä yrittää jotenkin jakaa tai niistä peloista niin kuin puhua, koska joskushan ne pakkoajatuksetkin voi olla semmoisia, että niitä voi olla vaikka vaikea jakaa tai pelottava jakaa, mutta et jollain tavalla jakaa sitten tunteita. Minkälaisia esimerkkejä voisi laittaa parisuhden pakkoajatuksista? Onko se samalla lailla luokitellaan kuin mikä tahansa pakko ajatus. On sellaisia ajatuksia parisuhteeseen liittyy, mitkä pyörii niin kuin väkisellä mielessä, vaikka luottamuksesta tai pettämisestä onko tämä oikea, onko tämä riittävä, pitäisikö erota? Joo, toi on ehkä aika yleinen. Mä en tiedä, liittyykö se parisuhde OCD just tohon, mutta jotenkin semmoinen ahdistus, että onko tämä nyt just se oikea ihminen vai pitäisikö mun ollakin jonkun muun kanssa. Tai, että se on kanssa aika yleinen varmasti. Jotenkin ajattelen, että
ainakin nykyään siitä jotenkin puhutaan paljon. Ja, kyllä. Ja mä mietin, että ehkä voi heijastua vähän, että se on sellainen nykymaailmankin ongelma, kun on Tinder ja on jotenkin on helppo niin kun löytää semmoinen valikoima vaikka mahdollisia jotenkin kumppaneita, että jotenkin ei. Myös semmoinen, niin kuin, mä en tiedä, se voi niin kuin olla yksi semmoinen niin kuin, mikä tähän vaikuttaa, mutta että jollain tavalla on vaikea niin kuin tehdä sitä päätöstä, että ollako nyt tässä vai ei jotenkin. Joo. Tai että, joo. Ja varmaan ei niin kuin ole ollut samanlaista niin 60-luvulla. Että onko vai ei ole niin koko ajan, niin. Mutta siitä kärsii tosi moni nykyään, että jatkuvasti miettii, että onko tämä kumppani minulle se oikea, pitäisikö sittenkin, vaikka on jo, niin kuin, että se voi niin kuin, tosi paljon syödä niin kuin päivittäisestä ajattelusta semmoinen pohtiminen, ja sitten ei oikein osaa tehdä päätöstä sen kanssa, ja en tiedä, tavoitatteko katsojat sen ilmiön, että se on, ainakin siitä puhutaan tosi paljon tällä hetkellä. Kyllä. Joo, kyllä. Täällä tuli tämmöinen kommentti, että voisi kuvitella, että nykyään herkemmin erotaan ihan sen takia, että Tinderistä voi löytää helpommin uuden kumppanin kuin korjata ensimmäisen ison parisuhden riidan. Kyllä, periaatteessa. Aivan, joo. Onko juontaja Tinderissä? Jos minua tarkoitat, niin mulle itse asiassa tuli viesti yksi päivä jo varmaan 10 katsojilta yhtä aikaa, että Ville, miksi sä oot Tinderissä? Ja minä en ole itse tehnyt sitä tiliä. Mutta ilmeisesti minä olen siellä. Okei. Aino saa valita, vastaako vai ei, mutta minä en siis itse ole tehnyt omaa Tinder-tiliäni, mutta joku hallinnoi sitä minun puolesta. Just, joo. En ole itsekään, olen parisuhteessa, niin ei ole tarvetta olla siellä. Aika hauska oli, kun tuli kuvia vielä siitä. Oli otettu minun IG:stä kuvia, vielä oli minun perheestä kuvia. Ja sitten oli, mutta se on tämän tämmöisen julkisuuden ehkä haittapuoli, että niin. Joo. Sitten yksi ihminen ei millään uskonut, että se ei ole minun itse tekemä. Mä olin sille, että en mä ole tehnyt tuota itse. Oot varmasti tehnyt. Okei. Näitä sattuu kaikenlaista. En mä noista ole sille ressiä ottanut, mutta tiedän, että moni häiriintyisi tuommoisesta. Niin, joo. Tinder on muutenkin semmoinen, mitä hirveästi mietitään. Niin kun... Pitikö meidän vielä tästä parisuhdepakkoja? Jutellaan siitä vielä vähän, sitten käsitellään Tinderia vähän. Joo, se herättää paljon ajatuksia, mutta siis parisuhdepakkoajatukset, jenkit sanoo OCD-ksi sitä, niin tosi yleinen ilmiö. Ehkä se vois helpottaa ihmisiä niin kun sanottaa, että mistä on kyse. Eli semmoista, että sulla on pakottavia ajatuksia eroamisesta tai siitä, että onko tämä oikea. Vaikka sä periaatteessa olisit ihan semi-onnellinen, mutta että nykymaailmassa on tosi helppo. Sitten mä mietin myös sen, onkohan sekin tähän alle, että aika joillakin on hirveitä pelkoja niin kuin siitä, että kumppani jotenkin pettäisi. Tai jos se vaikka hirveästi tulee esimerkiksi nuorilta miehiltä semmoista, että on ehkä löytänyt jonkun tosi ihastuttavan kumppanin ja on niin kuin hirveästi tunteita. Sitten ei millään niin kuin voi antaa sen jotenkin elää niin kuin täysin. Et on vaikea, niin kuin vaikka järki sanoo, että ei tarvii olla peloissaan. Niin. Silti on jatkuvasti sellainen olo, että entäs jos. Se niin kuin valtaa mieleen. Jos toinen lähtee vaikka lomalle, niin on vaikea olla kotona, koska jatkuvasti vähän ahistaa ja on sellaisia pakkoajatuksia, että niinpä. Nyt sillä tapahtuu jotakin, tai nyt sille sattuu jotakin, tai tämmöisiä tosi paljon. Joo. Mulle tulee tosi paljon niin kuin ihmisiltä viestiä, että hei, entäs kun mä pelkään tämmöistä. Niin mä ensimmäisenä monesti, että no onko siihen jotain syytä, onko teidän luottamus jotenkin mennyt, tai onko sattunut jotain, vai onko tämä vaan semmoinen, mitä sinä tietyllä tavalla kannat mukanasi. Sitten jos ihminen vastaa, että no joo, meille kävi tälleen, että luottamus meni rikki, niin sitten on mun mielestä vähän eri asia, mutta sitten on niin, että ei ole oikein syytä, niin silloin kannattaa niin kuin tosi paljon miettiä omaa
maailmaa ja ehkä puhua siitä tai jotenkin tuoda se esille. Aika monella se helpottaa sillä, että vähän semmoisella kevyellä tyylillä vähän jutellut siitä ja sanonut, että mä haluaisin päästä tästä eroon. Tai... Joo. Että se pienikin jo, että saa vähän niin kuin sanottua sitä, niin kuin ilmastua sitä, niin sekin jo helpottaa ja keventää ja jotenkin. Kyllä. Joo, erityisesti varmaan, jos on semmoinen, minkä kanssa jotenkin yrittää niin kuin yksin pärjätä ja jotenkin, minkä kanssa niin kuin kamppailee jotenkin yksin. Tai... Joo, kyllä mä ajattelen, että ehkä näiden pakkoajatustenkin kanssa just se, että jos sitä pelkoa siellä jotenkin tunnistaa, niin että jotenkin sitä sanoo. Tai just sanoa vaikka, että mä kannan tämmöistä pelkoa, tai mulla herää nämä pakkoajatukset aina kun mä löydän vaikka jonkun rakkaan ihmisen, ja että se kuuluu tähän, ja sitten jotenkin sitä, niitä niinku pelottavia asioitakin sanoo jotenkin ääneen, koska sitten menettää ehkä sitä voimaa jotenkin siinä myös. Että. Joo. Henri kysyy YouTuben puolella, että mitä mieltä suhteen jatkamisesta, jos suhteen jatkamisesta pettämisen jälkeen? Mä ajattelen, että se on sellainen asia, mikä voidaan niin kuin korjata, tai se sen pettämisen se haava, tai se semmoinen niin kuin luottamukseen, että sitä voidaan niin kuin rakentaa uudestaan, mutta se vaatii kyllä sitä, että puhutaan avoimesti, yritetään ymmärtää ehkä yhdessä sitä, että miksi niin on tapahtunut. Siinä on aina joku syy, vaikka se tuntuukin semmoiselta tosi vaikealta asialta. Että jotenkin, jos pystytään niin kuin ehkä sen alkushokin jälkeen niin kuin käsittelemään sitä yhdessä, niin kyllä siinä on mahdollisuuksia. Ja ehkä sitten sen niin kuin aika ehkä näyttää, että rakentuuko se luottamus tarpeeksi. Että onko se, niin kuin, onko se semmoinen asia, mitä voi korjata jotenkin. Varmaan riippuu vähän sitä suhteen niin kuin menneisyydestä, mutta jos on kummallakin halu jatkaa, niin on mahdollista korjata se. Ja mun mielestä siis, kun se on niin elämää, että et ihminen voi olla vaikka joskus, kun se menee naimisiin, että mä en ikinä petä. Mutta sitten kun tulee erilaisia vaiheita, on niin kuin etäisyyttä ja kiirettä ja saattaa tulla pettäminen jossain, ja se voi tulla joskus niin kuin semmoiseen, että on ollut vaikka puoli vuotta semmoinen huono jakso suhteessa, ja sitten semmoinen tilaisuus sattuu, missä sä niin kuin, ihminen on ihminen, ei me olla niin kuin täydellisiä kukaan. Kyllä ilman muuta, jos niin kuin kumpikin haluaa sitä, mutta silloin sen pettäjän ja sen petetyn on kummankin oltava valmiita puhumaan siitä. Hyvin sanonut Kolda sanoi täällä, että kunhan puheyhteys säilyy just tuo. Joo. Et silleen, jotenkin silleen, että mennään eteenpäin, mutta ei puhuta mitään, niin Joo. Se jää hirveä kyllä. Painolasti suhteelle. Joo, kyllä. Ja se voi olla, että sille petetylle se oikeasti vaatii monta kertaa sen asian läpikäymisen, että miten se on haavoittanut ja myös sen, että siitä todennäköisesti seuraa sitä pelkoa, että se tapahtuu uudestaan. Että jotenkin myös sen läpikäymisen, että nyt tulee se pelko, että näin tapahtuu. Että sitä, just se puheyhteys on tosiaan se on niin tärkeä taito, että voi puhua niistä tunteista. Sitten mä ottaisin vielä semmoisen lisään tuohon, että niin kuin aina sanoo, että asioilla on joku syy monesti, niin joskus harvoin voi olla niinkin, että se pettäminen on niin kuin semmoinen, joka käynnistää sen, että sitä suhteen niitä probleemia ruvetaan miettimään. Kun monestihan pettämisellä tarkoitetaan tämmöistä seksuaalista, että on toisen ihmisen kanssa, jos sen kumppanin kanssa, niin sehän voi olla, että on ollut pitkään semmoinen epäsuhta tässä asiassa vaikka. Ja se taas voi johtua jostain toisesta asiasta. Kun on kaksi ihmistä suhteessa, niin toinen voi olla, että se ei halua sitä läheisyyttä, jos ei ole muuten vaikka tasa-arvoinen suhde tai kumppanöihin. Tai. Se on eri ihmisillä tämä seksiasia enemmän tämmöinen aivojuttu kuin mikään sukupuoli. No mulla on aina semmoinen ajatus ollut pitkään, että aivot on isoin sukupuolielin, mutta sitten taas se pettäminen voi olla se viimeinen asia, mikä niin kuin tuo esille, että meidän on pakko käsitellä tätä asiaa. Se voi olla jopa se, mikä laittaa sen teidän niin kuin suhteen niin kuin loppuelämäksi niin kuin oikeaan asentoon. Et
Ja sitten se voi olla joskus sekin vielä, siis jopa semmoinen, että se toinen vihdoinkin ymmärtää, että hei, se on tosissaan sen kanssa, että se ei pysty elämään tälleen tätä suhdetta, joo, että on näin etäistä tai jotain muuta. Et joo. Joskus se pettäminen voi olla semmoinen tulitikku sille, että nyt saadaan tämä homma niin kuin laitettua. Se on kivuliasta kuntoon laittaa. Se on vähän niin kuin talousresähtäs epävarman talouselämän jälkeen niin kuin ihan paskaksi menisi yhtäkkiä. Se pitäisi korjata se talous ja ruveta säästämään ja sijoittamaan fiksusti. Vähän samalla lailla. Hyvä vertaus. Joo, kyllä. Se on vähän semmoinen niin kuin joillekin semmoinen, että kun on ollut pitkään siinä hädässä, niin se on se keino jotenkin ratkaista se tilanne, päästä siitä jotenkin pois tai just jotenkin jollain tavalla selviytyä semmoisen tosi vaikean tai just pitkään jatkuneen niin kuin tilanteen kanssa. Joo. Täällä tuli tämmöinen tosi hyvä kysymys, kun miten parisuhde voi toimia, jos kumppanilla on diagnosoitu persoonallisuushäiriötä tai autismikirjon häiriötä, jolloin tunne- ja vuorovaikutustaidoissa on puutteita kautta haasteita. Onko jotain työkaluja tai tapoja, joilla parisuhteen ongelmia voi korjata tai saada parisuhteen toimia muilta osien synkkaa parisuhteessa? Mä sanon heti, kun Aino päästetään irti, että totta hitossa, niin kun, jos muuten on hyvä olla, niin nuo asiat pystytään voittamaan. Kyllä. Ehdottomasti. Joo, mä ajattelin, että toi kuulosti jo jotenkin tärkeältä toi, että asiat on hyvin, että tulee semmoinen olo, että siinä on kuitenkin sitten semmoinen perusturvallisuus tai perus jotenkin luottamus ehkä, että ikään kuin jollain tavalla mä ajattelen, että nämä on semmoisia taitoja, mitä voi harjoitella jotenkin. Ja usein, niin kun sitähän mä usein mun niin kun parienkin kanssa vähän niin kuin harjoittelen, että mä niin kuin ohjaan ja yhdessä käydään läpi. Että mä ajattelen, että ehdottomasti ne on taitoja, mitä voi oppia. Ja me ihmiset ollaan muutenkin aika yllättävän niin kuin sokeita joillekin just näille vuorovaikutustilanteille. Tai että miltä me vaikka näytetään. Että kyllä se sitten, kun sitä käydään yhdessä läpi, niin mä ajattelen, että on mahdollista sitä oppia. Ja oppia, mikä se mun puoli tässä on, vaikka tässä vuorovaikutuksessa. Ja sitten mä sanoisin, että semmoinen ymmärrys auttaa, niin kun, jos sun kumppanilla on vaikka ADHD tai autismikirjon juttuja, ja se aiheuttaa vaikka sen, että sillä on vaikea, puhua tunteista, tai vaikea ilmaista positiivisia asioita. Niin se, että sinä tiedostat, että sillä on tämmöinen ominaisuus, ei tarvitse puhua häiriöistä, vaan ominaisuus auttaa sinua niin kuin elämään sen kanssa, että hei, mulla on ihana kumppani. No, se ei ole semmoinen, joka osaisi huomioida aina ruusuilla minut juhlapäivinä ja halata oikeassa kohtaa. Mutta mä tiedän, että se välittää minusta, mutta sillä vaan puuttuu tämmöinen. Minä voin kyllä sille sanoa, se on juteltu vielä, että hei, mä tykkäisin, että sä tekisit semmoisia juttuja. Mutta sä ymmärrät paremmin sitä, että miksi se ei toimi niin automaattisesti. Niinpä, kyllä. Ja jotenkin mä mietin tässä ehkä sitäkin, mikä ehkä tämän myös jotenkin mä mietin, mikä on tosi tärkeä osa tätä ehkä näitä vuorovaikutus- ja tunnetaitoja, että se miten, mitä selkeämmin voi ilmaista niitä omia tarpeita, niin sitä helpompi sen toisen on myös ikään kuin niihin vastata. Tai mä mietin ehkä tämmöisissä tilanteissa, että jotenkin, että jos niitä omia tarpeita, vaikka että hei, että se, että sä tuot ne ruusut mulle, niin siitä tulee se olo, että mä oon tärkeä. Mä mietin, että jotenkin, että nekin on aika semmosia, mitkä voi ehkä auttaa siinä, auttaa sitä toista. Usein pitää ilmaista aika suoraan ne niitä omia tarpeita. Mä sanon, varsinkin jos sulla on epävakaasta persoonasta ihminen, joka on kumppanina, niin se, että sä ymmärrät sitä juttua vähän keskivertoa enemmän, niin sulla on paljon helpompi elämä. Siis, koska siihen vaan liittyy tietynlaisia juttuja. Sen ihmisen on ihan vaikea olla yksin, sillä hän ailahtelee ne tunteet kaikkea tämmöistä. Mutta sitten taas siellä on se toinen puoli, että silloin kun se on sun kanssa, niin se saattaa olla hirveän tunteikas verrattuna johonkin toiseen ihmiseen. Niissä on monesti myös hyviä puolia. Sitten on hyvä kommentti. Varsinkin nykypäivä se monesti vaatisi jokaiselta
sellaista sisäistä vanhemmuutta, aikuistumista, että varsinkin riitatilanteessa ei antaisi omille tunteille valtaa, vaan osaisi keskustella asiasta myös isoissa ja tärkeissä asioissa. Siis tunteet on olemassa ja näin, mutta mä allekirjoitan tuon lauseen silleen, että ei sun tarvii vaikka kuinka oot vihainen, niin ruveta sanomaan, että sinä senkin piip, piip, piip. Ei mitään hyötyä. Ne voisi niinku yrittäjätkin sanottaa vähän fiksummin. Karoliina sanoi, että poikaystävällä on ADHD ja sen kanssa oppinut elämään. Vaikka välillä haastavaa, mutta vuosien aikana oppinut sen kanssa. Kyllä. Siinä on tosi tärkeä toi, mitä sä sanoit, että ymmärtää jotenkin. Ymmärtää sitä toista. Ja se on niinku, se on kyllä tosi tärkeä siinä. Että ymmärtää, koska just niissä ehkä se on kauhean yleinen muutenkin semmoinen, että ymmärretään helposti väärin ja ehkä niiden omien pelkojen kautta sitä toisen käytöstä, että siinäkin se, jos ei vaikka tuo niitä kukkia, niin että se ei olekaan merkki, että toinen ei rakasta, vaan että sitä voi ymmärtää. Niin. Joo, täällä Ahmo sanoo kanssa tubessa, että se alkaa pidättelemään tunteita riidoissa, niin ne alkaa patoutua, niin sitten myöhemmin purkautuu ja voi aiheuttaa isompia ongelmia. Totta. Mä en tietyllä tavalla, tää on semmonen asia, mitä mä oon hirveesti niin miettinyt. Mun mielestä niin kun tunteista on niin kun hyvä riidoissakin tietyllä tavalla niin kun uskaltaa tuonta esille. Mutta, iso disclaimer, mutta tietynlaisista tapojen niin kun tunteiden esittämisestä, niin mä en tietyllä tavalla enää niin kun arvosta hirveesti sitä, mitä minun vanhemmat aikanaan sanoi, että kun puhuu suun puhtaaksi, niin sitten on hyvä olla. Semmoinen, että sä niin kuin räväytät sanoa ne tunteet niin kuin ihan raakamuodossa ulos. Niitä on hirveä homma siivoilla niitä jälkiä sitten monta päivää. Et mieluummin niin kuin yrittäisi kuitenkin asettaa ne tunteensa semmoisessa muodossa, että ne on niin kuin jotenkin toisella omaksuttavissa. Semmoinen ylitse vuotava pamauttelu, niin ei mä en oikein siitä niin kuin jotenkin. Hyvä osata sanoa, mutta semmoinen, että piip, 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 sinä olet aina tämmöinen ja minä olen pitkään jo halunnut tätä sanoa. Ja se voi olla liikaa. Kyllä, siinä on tosi tärkeä just toi, että miten se sitten siihen toiseen vaikuttaa, kun ne räjähtää. Et mä ajattelen, että se voi olla aika niinku vahingollistakin jotenkin sille parisuhteelle. Et varmaankin, tai toi varmaan aika yleistä myös toi, että yritetään niinku pitää sisällä. En mä halua niin kuin olla hankala tai en mä nyt halua niin kuin jotenkin, että niihin omiin, niihin semmoisiin ehkä haavoittuviin tunteisiin suhtautuu ehkä, tai siihen tulee joku oma suoja sitten päälle, että ei halukaan niin kertoa, mutta ehkä sen kanssa sitten olisi hyvä jotenkin miettiä, että voisiko niitä sitten tuoda, että onko niitä pakko yrittää viimeiseen asti pitää jotenkin sisällä. Whisky Snake. Mun mielestä tuo, että jos olet parisuhteessa, niin ei se todellakaan tarkoita sitä, että ei voisi ajatuksissaan miettiä toisia. Ja minun ajatus ainakin niin kuin henkilökohtaisella tasolla on, että jos olet parisuhteessa ja toisen ihmisen kanssa, ei se nyt tarkoita sitä, että sä et voisi ajatella vaikka toisia ihmisiä. Tai se on niin kuin liian jotenkin rajoitettu. Mun mielestä niin kuin mun mielestä se on ihan normaalia, että sä mietit, jos sä oot pitkälle mun kanssa, että minkälaista olisi olla toisen kanssa vaikka tai näin. Niinpä. Teot ja ajatukset on ihan eri asia. Sitten tietysti, jos sä ihan jatkuvasti ajattelet toisia, niin se voi haitata jollain tavalla sun suhdetta. Niinpä. Mutta joskus jopa jossain pitkässä suhteessa ihmiset uskaltaa puhua noista ja ne voi jopa tuoda jotain uudenlaista vipinää. Joo, kyllä. Plus nykyään ei enää ole edes itsestään selvää, että ihmisillä olisi vaan se. On erilaisia suhdemuotoja nykyään, mikä on ihan coolia. Että, siis on kaikkea uutta tullut, että ei ole vaan niin kuin se tietynlainen parisuhde oikein. Niinpä. Nuo on vähän semmoisia juttuja, että ei mitään sopia keskenään. Mikä kyllä. En osannut vastata oikein, mutta joo, ei, mä oon ihan samaa mieltä. Että se on tosi tervettä ja normaalia myös, että ikään kuin että ajattelee tai on niitä ajatuksia, vaikka voi tulla. Ja just toi, että se voi tuoda siihen parisuhteeseenkin semmoista jotenkin uutta näkökulmaa, ikään kuin, että se on aika normaalia vähän niin kuin aina katsoa, että hei, että onko edelleen tämä mun kumppani se niin kuin kenen kanssa mä haluan olla. Ja se voi olla, että se vahvistuukin, että joo, että
mutta mulla onkin tämä tässä tämmöinen. Ja jotenkin jollain tavalla mä ajattelen, että se on normaali, jos mitä pidempi parisuhde, niin varmasti juu. Sitä yleisempää. Joo. Voisin kuvitella, että käy psyykkeen päälle, jos kokee kovaa syyllisyyttä edes muiden ajattelusta, ajatuksista ja unia kuitenkin varsin hankala kontrolloida. Kyllä, just näin. Niin, kyllä. Eli se menee monesti silleen ihmisillä, että kun sä rupeat uuteen suhteeseen ja siinä on se alku, niin toki silloin ei mieti mitään muuta kuin sitä kohdetta. Ja se saattaa pysyä joitakin vuosia näin, mutta kun ihminen on semmoinen, että parin vuoden jälkeen se alkaa laantumaan se alkumyrsky. Ja sitten alkaa tulla ajatuksia ja sitten se vaatii monesti se parisuhteessa päättäväisyyttä ja kestämistä ja tulee mennään pidemmälle, tulee erilaisia haasteita, niin toki siinä on sellaisia vaiheita, missä sä mietit muitakin ihmisiä. Ja kun sä juttelet jollekin, sä mietit, että no minkälainen ihminen tämä olisi kumppanina ja saattaa ihastua johonkin ihmiseen matkan varrella. Mun mielestä siis se on niinku ihan siistiä. Kyllä. Se on tavallista. Se on, ajattelen ihan tavallista. Joo, kyllä. Sitä ei ehkä liikaa tarvii pelästyäkään. Ei. Joo. Mitäs sitten Aino vielä voitaisiin jutella? No mä mietin, että mä voisin puhua ehkä sitten vuorovaikutukseen liittyen semmoisesta, mitä mä usein käytän niin kuin parien kanssa, jos on tämmöisiä umpikujia tai vuorovaikutuksessa, vai tulee semmoista toistuvaa ristiriitaa, niin mä sit lähden niin kuin parin kanssa hahmottelemaan, että mitä siinä niin kuin tapahtuu siinä ristiriidassa tai mikä siinä on sitä toistavaa ja semmoista toistuvaa ja jotenkin mä puhun semmoisesta niin kuin vuorovaikutuksen kielteisestä kehästä, mihin niin kuin päädytään. Että jotenkin just tämä, että kumpikin alkaa jollain tavalla suojautua ja sitten esimerkiksi vaikka, että semmoisella vaatimisella tai hyökkäävyydellä suojaudutaan tai sillä reagoidaan semmoiseen vaikka kokemukseen, että mä jään tässä ihan yksin jotenkin mut hylätään tai mua ei arvosteta sitten toinen niin kun näkee siellä sen reaktion, mikä on se vaatiminen, ja sitten toiselle se niin kun jotenkin voi näyttäytyä usein semmoisena, että nyt mua kritisoidaan, mä en riitä, ja jotenkin sitten mä lähden niin kuin usein semmoista, vähän niin kuin rakentamaan semmoista kehää ja hahmottelemaan, että mitä siinä vaikka ristiriidassa tapahtuu ikään kuin siellä pinnan päällä, mikä on se toiselle näkyvä reaktio. Ja sitten aletaan niin kuin yhdessä miettimään, että mitä siellä sen reaktion alla on niitä tunteita tai ehkä primaaritunteita, mitkä on niitä, mitä se toinen ei näe, että sitten jotenkin just luodaan sitä ymmärrystä siitä, että mitä niissä jumitilanteissa vaikka tapahtuu. Joo. Ja se on usein aika semmoista, että se samanlainen kaava toistuu niin kuin monessa tilanteessa. Ja ihan vaikka puhutaan pyykeistä tai puhutaan jostain muusta tiskeistä, niin se on aina sitä jotenkin, siellä on ne tunteet ja ne jotenkin haavoittuvat tunteet, mitä kohti mennään yhdessä. Että et jotenkin se on se semmoinen ehkä, mitä usein mä teen asiakkaiden tai niiden parien kanssa sitten. Se oli hyvä kuvaus. Ja tolleenhan se menee, että tuo on jotenkin se ydin varma, että on niin kuin hankalia oloja, sitten niiden niin kuin ulos saaminen yhtään järkevässä muodossa on tosi vaikeaa. Kyllä, ja se on niin kuin myös vaikeaa ja se voi olla aika pelottavaakin. Kyllä. Ja jotenkin ilman niitä ehkä sitä, mä ajattelin, että se on niin inhimillistä, että semmoista pelkoa ja hätää,
hätää, niin kun, tai sen kanssa me kaikki niin kun jotenkin suojaudutaan ja selviydytään, ja se on just sitä ehkä, mitä vaikka kun puhuttiin niistä kiintymyssuhdetyyleistä, niin ne on erilaisia keinoja just, mitä me ollaan opittu, miten vaikean vaikka hylätyksi tulemisen tunteen kanssa selviää tai... Sitä mä oon miettinyt muuten Aino tosi paljon, kun sä sanoit sen, että kuinka paljon meitä ohjaa niin kuin aikuisia ihmisiä niin tämmönen konfliktin eli yksin jäämisen pelko. Siis sen niin kuin vaikutus aikuistenkin ihmisten elämään on ihan jäätävän iso. Kyllä. Ihminen niin kuin, niin sanotusti eroa tai yksin jäämistä tai hylkäämistä pelkästään saattaa ajautua elämään sen aikuiselämää, parisuuden elämää, työelämää ihan hassulla tavalla. Siksi vaan, että se pelkää riitaa, koska riidasta voi johtaa eroa. Joo, kyllä. Se ihminen voi olla vaikka kuin menestynyt elämässään, työelämässä tai varakas tai ihan sama mitään, mikä mittari on. Joo. Tai vaikka maailman paras urheilija. Joo. Niin silti parisuhteessaan jostain syystä se pelkää niin paljon eroa ja yksin jäämistä, että se saattaa toimia ihan oudolla tavalla. Tämä taas johtaa minut aina siihen ajatukseen, että miksi ihminen pelkää niin paljon? Miksi ihminen niin kuin pelkää pohjimmiltaan sitä eroa yksin olemista? Niin. Ajattelisi, ihminen ei pelkäisi yksin olemista eroa. Niin. Tämä maailma on tosi erilainen paikka. Niinpä. Niin. Hyvä kysymys, että miksi me pelätään. Ja sitten mä mietin, tuli tässä mieleen jotenkin se, että jotenkin kiintymyssuhde, niin sehän on se, mikä meille kehittyy ihan pienenä lapsena. Ja jos sitä ei ole, niin mehän kuollaan. Eihän me selvitä ilman sitä aikuista, joka meitä hoivaa. Et mä mietin, tuo minäkin ajattelen, että tuolta se tulee. Niin, joo. Ja se on vielä, vaikka ollaan 2020-luvulla, niin edelleen. Niin. Se, niin, joo. Ja mä oon katsonut meidän 9 kuukauden ikäistä olapoikaa, joka härvää tuossa. Ja sitten jos se on siinä minuutin ja se ei näe, vaikka, tai se ei näe 15 sekuntia vanhempaa, se alkaa ihan sille vähän sille ihmeessä olemaan. Eli ihminen ei kestä kovin paljon. Ja tietysti tuommoinen pikkuinen vauva, niin sen kanssä ollaan koko ajan. Sitten kun se on pari vuotias, niin se kestää jo joitakin minuutteja. Sitten se kestää. Mutta se on niin kuin ihan ydin jotenkin elossa säilymistaito. Kyllä, joo. Että mä ajattelen varmaan meidän lajin niin kuin säilymisenkin kannalta, jotenkin evoluution kannaltakin varmasti niin kuin tosi, tosi tärkeä. Et sitten me pikkuhiljaa opitaan ja ehkä se niin kuin sisäistyy se vanhempi sinne, että pystyykin olemaan. Ja parisuhteessa sehän on niin sisäistynyt, että voi vaikka asua toisella puolella maailmaa, mutta et jotenkin se tavallaan, se on niin mielenkiintoinen ilmiö, se on jotenkin tosi kiehtovaa. Big Rother sanoi, että itse ajattelen, että pohjimmilta ihmiset ei ole oppineet käsittelemään pelkoa. Mä mietin semmoista ihmistä, joka ei pelkäisi yksin jäämistä. Se olisi kyllä aika suoraviivainen ihminen. se voisi olla, että se olisi niin kuin liian suoraviivainen ihminen. Se olisi sille nyt kyllä käyttäydyt huonosti minua kohtaan, että ehkä tämä oli tässä. Joo, niin, että se olisi ehkä vähän niin kuin toisaalta, että pelko on sitä, että sitten kun pelkää, niin että sitten mä välitän, sitten se on tärkeä, kun mä pelkään. Että jotenkin, sitten se olisi ihan sama varmaan, jos se ei pelkäisi. Niin. Tai jotenkin. Nyt mä tavoitin muuten tuon Viskisneekin, tuon Ajattelen muita. Siis hänellä oli semmoinen, että... Kysymys oli se, että saa fantasioida toisista ihmisistä. Mä veikkaan tässä niin kuin seksuaalisesti. Mutta entä jos sä fantasioit jonkun toisen suhteen ulkopuolisen ihmisen kanssa niin kuin yhdessä jostain. Ahaa. Sittenhän se tietyllä tavalla ylittää jonkun rajan. Mutta nyt taas mennään semmoiseen asiaan, että mikä on sinun suhteessa sovittua. Jos... Mun mielestä nykyään on hirveän väärin enää mennä sanomaan, että joo, näin on väärin, koska on niin erilaisia suhteita. Mutta totta kai se ylittää tietynlaisen rajan, jos sä menet puhumaan jonkun
ei sen oman kumppanin kanssa jostain, että no minkälaista meidän elämä olisi yhdessä tai tälleen. Mutta se on jollekin ihan ok, toisille ok, että saa olla toisten kanssa. Ja jossain tässä tämmöisessä oikein klassisessa avioliitossa ajatellaan, että tuommoinen voisi olla niin kuin jo jonkunlaista. Nämä on niin kuin ihan semmoisia, että mitenkä teidän suhteessa on niin kuin sovittu. Niin, kyllä. Mun mielestä näin. Joo, kyllä mä oon ihan samaa mieltä, että nämä rajatapaukset varmasti on semmoisia, että sitten ehkä siinä suhteessa on tärkeää määritellä niitä rajoja vielä niin kuin enemmän ja yhdessä. Että se on tärkeää niin kuin keskustelua myös. Joo. Mikä meidän pitäisi vielä muistaa sanoa? Ehkä jotenkin mä ajattelen, että vuorovaikutustaidoissa tosi tärkeää on se, että ymmärtää, että miten myös niin kuin itse toiseen vaikuttaa ja sitten myös se jollain tavalla, että semmoinen kyky niin kuin osata ilmaista niitä tunteita ja sitten niitä niin kuin tarpeita. Ja ehkä, että jos voi olla suojaamatta, niin se haavoittuvuus niin kuin luo sitä yhteyttä. Et se on sitä pelottavaa, mutta se on sitä, mikä rakentaa. Mä oon 2003 tavannut mun vaimon ja ollut siitä lähtien hänen kanssaan. Jotenkin semmoinen, että on tämä keskustelupuoli, mutta sitten mä oon jotenkin myös hirveästi miettinyt nykyään, että myös semmoinen, että säilyy jonkinlainen jännitys. Semmoinen joku arvotus vähän sen myös. Kyllä. Se olisi tosi arvokasta. Että... Ja sen kanssa, musta tuntuu, että meillä on niin kuin todella taitavia puhumaan jo. Toi on semmoinen, mitä itse on niin kuin ajatellut, että olisi kiva, että säilyisi myös semmoinen joku... Joo, kyllä. Semmoinen X-faktor. Kyllä. Vähän, koska se tuo semmoista jännitystä ja kiinnostusta sitä elämään. Joo, kyllä. Mä ajattelen, että just ehkä niin kuin seksuaalisuuden ja seksin kannalta just ehkä erityisesti, että sitten se tunnetason turvallisuus, tuttuus voi olla niin kuin vähän niin kuin liiankin turvallista, että sit se voi se sopiva jännitys tai semmoinen tuoda siihen semmoista. Juu. Tai että on jotakin omaa, se voi olla semmoistakin, että on jotain, mitä ei jaakaan, että kaikkea ei tarvitsekaan ihan ehkä jakaa tai mikä ikinä se sitten onkaan semmoinen, mikä tuo sitä semmoista, että kaikki ei ole ihan jotenkin jaettua tai jollain tavalla, että siinä on joku jännite tai joku semmoinen arvotuksellisuus. Just tota mä tarkoitin. Vielä tuli yksi hyvä kysymys. Mietin pitkään, miten päästä yli lukkotilanteessa, kun ei saa sanaa ulos, jos esimerkiksi riitelee vaikka puolison kanssa. Vuosia myöhemmin alusta alkaen suoraan heti. No hei, tämmöisen mä oon kuullut jossain jonkun asiakkaan tekevän, että se... Joo. Se ei pystynyt sanomaan sitä asiaa, mutta se pystyi lähettämään sen WhatsAppilla sille. Joo. Tai pystyi kirjoittamaan sen lapulle ja antamaan sen lapun sille. Joo. Että ihmiset on kyllä erikoisia juttuja niin kuin tehnyt. Joo. Että ne on jollain tavalla sen asian niin kuin laittanut. Tai on semmoista myös, että joku, jolla meni hermot ja se niin kuin ihan hirveällä tavalla sanoi asioita. Se menikin vähän ulos ja kirjoitti sieltä viestillä, että hei. Haluaisin sanoa tämmöisen asian. Se viesti oli paljon asiallisempi kuin se, että se olisi huutanut kotona. Niin kuin, sinä olet ihan piipaapaa. Joo. Semmoinen tosi tärkeä just taito, että mitä joskus on hyvä harjoitella näissä, että voi ihan niin kuin mennä hetkeksi pois, mennä hetkeksi niin kuin rauhoittumaan, koska se niin kuin freeze tai mikä lukko sekin kuulostaa semmoiselta, niin kuin, että siinä ollaan niin kuin jotenkin niin pahassa tunnereaktiossa, että tarvii hetkeksi, just vaikka menee ulos ja sovitaan, että palataan vaikka puolen tunnin päästä. Että ikään kuin että on sovittu se, että voi ottaa hetken tauon ja sit me jatketaan, että ikään kuin että ei, että mä lähden ulos ja se jää sitten siihen, vaan jotenkin, että voi niin kuin hetkeksi mennä rauhoittumaan tai laskee niitä kierroksia. Tai sitten tämä viestikin on tosi hyvä ja jotkut kirjoittaa ihan, haluaa kirjoittaa vaikka kirjeen, koska ei ehdi tai pysty vaikka sanomaan siinä kaikkea, mitä haluaisi. Tai tosi, tosi hyvä väline myös tuommoinen. Ei pitää ainoa ottaa taas uudelleen tuossa kesän
loppupuolella, kun ei tästä aiheesta riittäisi näköjään juttua loputtomiin, mutta menkää seuraamaan Aino Instagramia @suhteidenpsykologiaa. Ja jos joku haluaa Ainon terapiaa, niin tuossa on linkki chatissa siihenkin parisuuden juttujen juttelemaan. Kyllä. Joo. Kiva, kun kävit, hei. Oli taas tosi, tosi mukava. Kiva höpistä. Ja tässä tuntuu, että aika meni niin ihan. Musta tuntuu, että olisi mennyt 15 minuuttia, mutta niin se vaan tuntuu arvelin. Moro, moro. Moi.